Tämän videon tarkoituksena on tutustuttaa sinut tiloihimme ja toimintaamme, jotta meille olisi helppo tulla. Tervetuloa! Suomen Keinojuuriklinikka sijaitsee Tapiolassa Heikintoria vastapäätä olevan liikekiinteistön toisessa kerroksessa. Käyntisi alkaa ilmoittautumisella, jonka voit tehdä joko asiakaspalvelumme tai helposti ja jonottamatta ilmoittautumisautomaattiin. Ilmoittautumisen jälkeen sinut ohjataan omaan hoitohuoneeseesi. Odotustilat ovat viihtyisiä ja voit hetken rentoutua miellyttävän musiikin ja monipuolisten lehtien parissa. Hoitohuoneita on 8 ja palvelemme sinua maanantaista torstaihin kello 8 ja 20 välisenä aikana ja perjantaisin 8–15. Saat meiltä kaikki hammashoidon palvelut yksilöllisesti ja kokonaisvaltaisesti. Meille voit turvallisin mielin tuoda koko perheesi, sillä hoitomme on hellää ja kivutonta. Meillä ei tarvitse pelätä. Ennen hoitoasi välinehuoltomme huoltaa ja desinfioi hoidossasi käytettävät instrumentit. Olemme erikoistuneet puuttuvien hampaiden korvaamiseen hammasimplanteilla eli keinojuurilla sekä esteettiseen hammashoitoon. Kanssa kurkistaa, niin näytän tässä tätä. Huomaatko eron? Hoitosuunnitelmat ovat tarkkoja, kun hampaat kuvataan moderneilla röntgenlaitteilla. Kolmiulotteisen röntgenkuvan avulla hampaiden ja juurien tilanne sekä hermokanavien kulku voidaan varmistaa kaikista eri kulmista. Joskus hammashoito kannattaa tehdä kevyessä nukutuksessa. Yhteistyössä anestesialääkärin kanssa annettavat hoidot sopivat etenkin silloin, kun edellisestä hammaslääkärikäynnistä on aikaa ja haluat kaiken kuntoon kerralla, mutta kivuttomasti ja rennosti. Kevyt nukutus eli sedatio on suosittu vaihtoehto myös viisaudenhampaiden poistossa sekä hammasimplanttien asennuksessa. Sinun ei tarvitse käydä erikseen näyttämässä hampaitasi talon ulkopuolisessa laboratoriossa, vaan kaikki käy yhdellä käynnillä täällä meillä. Täällä näkyy se liihennainen muutos. Täällä näkyy alahampaan. Omassa hammaslaboratoriossa valmistetaan uudet hammaskruunut yksilöllisenä käsityönä tarkkojen jäljennysten perusteella. Vastaanotollamme on käytössä CEREC-menetelmä, jonka avulla teemme erittäin kestäviä ja esteettisiä keraamisia paikkoja ja kruunuja tietokoneohjatusti yhdellä käynnillä. Sonja Kaijanen Suomen Keinojuuriklinikalta, hei! Asiakaspalvelussamme huolehditaan siitä, että kanssasi suunniteltu hoito toteutuu oikeaan aikaan ja että puheluihisi ja sähköposteihisi vastataan nopeasti. Varaa aika omalle hymyntekijällesi. Tervetuloa!